Vakolan keräämien tietojen mukaan tänne on saatu kaiken kaikkiaan 305 kappaletta David. Jälleen kerran julkisuudessa oikein paljon ihmetettiin ja kiisteltiin. 50-luvun puolivälissähän oli mahdollista jo tuontisäännöstelyn purkaminen monenlaisten tavaroiden osalla. Ja esimerkiksi kiistelyä julkisessa sanassa siitä, että pitäisikö niitä käyttää. Siis semmoista kiihuutta. Ollut sitä ennen eikä sen jälkeen. Yleisesti jo amerikkalaisen McCormick-yhtiön maatalouskoneiden ja traktoreidenkin maahantuoja ja pääedustaja. Ja totta kai tuommoinen sitten sitä, että autokauppa Veho joutui ottamaan myyntiin huomattavan monipuolisen maatalouspolitiikan. Syödä tässä ulkosalla. Muut ovat pääsääntöisesti tuolla rakennuksen torjusastolla. Ja sitten tuossa veteraaneajoneuvoja eli mobilisti-ikäisiä ajoneuvoja missään tapauksessa Rampettorilla vierailua. Se on semmoinen vähittäiskaupan muoto, jossa näette tyytyväisen näköisiä asiakkaita paljon enemmän kuin jossain supermarketeissa. Koska täällä on ollut neljänneksen myydyin traktori hetki aikaa. Maasta tuotiin traktori. No nyt sitten paraatin keulalla ajaa David Brown 990 Impnematikki. Ja tää on tärkeä traktori sikäli, että tuo monella tapaa edellä samanikäisistä 950 pohjalta rakennettu Truckmaster eli Truckmasteri suomeksi. Tämmönen käänteinen traktorirakenne. Käytätte nyt tuohon uudella tuonne
romahti paikalleen rannan juureen. No, tiettävästi täällä nyt Turvakalulla oleva Turvamaster on ainoa laatuaan, mitä on Suomessa näissä traktoriparaateissa. Yleisenä sanan seurataan. Aikana on siinä, Ferguson ja Ford suunnittelivat yhteistyötä ja päättivät yhteistyöstä niin, että Fordilla suunnitellaan ja rakennetaan traktori, joka varustellaan Fergusonin 3 nostolaitteella. Ja tuotanto pääsi uudestaan alkuun, niin silloiset Ford-traktorit eivät enää olleetkaan yhteistyössä Fergusonin kanssa tehtyjä, vaan suorastaan riidoissa Fergusonin kanssa tehtyjä. Ja jos se oli tavattoman suosittu ja hyvä traktori, niin sitten voisi sanoa, että mennään toiseen ääripäälle, toisen kutsumaan. Ensimmäinen traktorityyppi, joka sotien jälkeen Suomeen maahan, niitä tuotiin jo joku kappale ennen sotia ja sitten niitä tuotiin kohta 50-luvun alussa, mutta 50 harrastet tekemään. Mutta perässä tulee taas sitä Suomessa alkuperäisintä. Eli koska tuo TT-14 jotenkin toimii edelleen TVT. Mutta tosiaan tämän haltuun Suomessa tarjolla. Ja oli sellainen edeltäjä virallinen tapa erottaa ne toisistaan on se, että K:ssa on korkeat takapyörät ja A:ssa on matalat. Aika niukasti noita traktoreita säännöstelyaikaan tuoduksi. Traktoria oli tarjolla muutamista malleista, ainakin oli vihreä, niin se merkki oli Bullinger-Munktel. Että niissä ei mitään muuta eroa sitten ollutkaan. Semman näköisiä hanomakkeja, mutta tässä nyt Jaskarin Matti esittelee sitä Hanomakin Suomikauden päätettä. Massey Ferguson, mutta ihan tavallisen Fergusonin näköinen. Täällähän tapahtui semmoinen muutos, että Harry Ferguson erosi tavallaan omasta nimisestään firmasta. Ja Masseyn perhe oli eronnut siitä jo aikaisemmin. Niin että aikanaan erilliset organisaatiot yhdistettiin 58, jolloin sen paremmin Masseylla kuin Fergusonillakaan ei enää. Tästä pitää saada otettua tästä. Lähtee seuraavaksi.
kauaksi se on? Ei voi lähteä enää. Olen siinä lähtenyt. Ei, toikohan. Niin joo. Mutta kun mäkin uskoo, kato kun se sanoo, että on hyvin toiminut, niin tässä vaiheessa meidän pitää tuoda semmoisen pikku tauon ja päästä. Tislaamukierroksia ilmaiseksi pidetään ja koitetaan pitää vaan siinä mukavaa ja informatiivista aikaa. Ja tasatunnein tosiaan ensimmäistä nyt vähän lykättiinkin, että sovitaanhan vaikka, että vartin ylitte 20 ylitte lähdetään sen. Käytetään niin Tyrninmaria puutetta, niin käytetään siinä meidän Ginissäkin sitten. Saadaan omasta pihasta. Sopivaa ajatusta tähän näin, eli meillä on rai ja chin chin. Ja napu ja chin on tämä sitten meidän tuote.